Hei! Vesote-hanke on sosiaali- ja terveysministeriön kärkihanke, jossa kehitetään vaikuttavaa elintapaneuvontaa sosiaali- ja terveydenhuoltoon. Hankkeessa on mukana 10 sairaanhoitopiiriä, Kainuu, Pohjois-Karjalasta Siunsote, Eksote, Essote, HUS, Varsinais-Suomi, Satakunta, Pirkanmaa, Etelä-Pohjanmaa ja Pohjois-Pohjanmaa sairaanhoitopiireineen. Lisäksi meillä on 3 liikuntatoimijaa, kunnossa kaikenikään ohjelma, Päijät-Hämeen liikunta ja urheilu ja Pohjanmaan liikunta ja urheilu. Lisäksi 2 potilasjärjestöä, Diabetesliitto ja Mielenterveyden keskusliitto osallistuu hankkeeseen. Hanke tekee myös tiivistä yhteistyötä Unen osalta Uneton Suomessa -hankkeen kanssa. Hankkeen perimmäisenä tarkoituksena on kehittää liikuntaa, ravitsemusta ja unta elintapaneuvontana suomalaisessa terveydenhuollossa potilaasta erikoissairaanhoitoon ja edelleen taas perusterveydenhuoltoon. Tätä tehtävää pyrimme saamaan sekä koulutuksen että elintapaneuvonnan kehittämisen että erilaisten hoitopolkujen ja hoitoprosessien kehittämisen avulla. Eräs tärkeä hankkeen ominaisuus on myös objektiivisen elintapatiedon tuottaminen. Sen takia hankkeessa mitataan ravitsemusta, liikuntaa ja unta objektiivisin keinoin, mahdollisimman objektiivisin keinoin, ja sitä objektiivista tietoa tuotetaan eri toimijoille ja sen pyritään saamaan keskeiseksi osaksi myös elintapaneuvonnan prosessia. Mitä objektiivisempaa tieto on, sitä vahvempi on se merkitys myös terveydenhuollolle. Tulet myöhemmin kuulemaan hankkeesta vielä lisää.